Siunattua sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Ja vapahtajamme Jeesuksen nimessä olette lämpimästi tervetulleita Satakunnan helluntai-seurakuntien yhteiselle maakuntajuhlille tähän toiseen päivään. Meillä on täällä tänään keskuudessamme Harjavallan kaupunginjohtaja Hannu Kuusela. Olet tervetullut. Ja meillä on Harjavallan evankelis-luterilaisen seurakunnan kirkkoherra Tuomo Lindgren, olet tervetullut. Ja Sastamalasta Vammalan helluntai-seurakunnan johtava pastori Matti Karvinen, olet tervetullut. Ja musiikista vastaa tänään Harjavallan helluntai-seurakunnan oma kuoro. Johtajana on Raija Matliin. Olen kuullut, että sellainenkin kuoro on olemassa kuin valituskuoro. Mutta tämä kuoro ei ole valituskuoro. Tämän kuoron nimi on Veisaajat. Ja muutama käytännön asia. Täällä on kolme poistumistietä. Tulitte tuolta pääovesta, sitten on tuolla ja sitten on tuolla kerhohuoneessa. Siellä on poistumisovi, mutta älkää nyt vielä poistuko, jos mahdollista. Olkaa iltaan saakka. WC:t ovat eteisessä ja sitten tuolla toimiston vieressä on vielä yksi WC. Ja väliajoilla teitä palvelevat virvokepisteet. Tuossa ruokasalissa on kahvipiste ja ulkona on toinen kahvipiste. Siellä on myöskin makkaran grillausta ja letunpaistoa. Ei ehkä letunpaistoa viimeisen tilaisuuden jälkeen, mutta joka tapauksessa sitä tässä on. Ja on kaksi maksupistettä. Kortilla voi maksaa tässä ruokasalissa ja käteisellä tuolla ulkona. Sieltä saat ostettua lipun ja sitä vastaan sitten haluamasi tuotteen. Eli liput ostetaan noista maksupisteistä. Ja kirjamyynti on toiminnassa sekä myöskin Tapani Rautalahden pöytä tuossa eteisessä. Lapsille on ohjelmaa näiden kahden ensimmäisen tilaisuuden aikana. Mitä arvelette? Eiköhän tullekaan juhlille? Nämä sanat olivat Raamatusta. Joku saattaa tietää mistä. No Johanneksen evankeliumin luvusta 11. Siellä kerrotaan suuresta pääsiäisjuhlasta, jonne odotettiin Jeesusta. Juutalaiset eivät ymmärtäneet, että he odottivat juhlille juhlien päähenkilöä. Jeesusta, joka tuli uhraamaan itsensä meidän syntiemme edestä. Tällaisilla maakuntajuhlilla joku saattaa miettiä, että tulleeko hän juhlille, tarkoittain jotain ystävänsä tai tuttavaansa, jonka haluaisi täällä nähdä. Minä olen yrittänyt pitää näitä maakuntajuhlia muun muassa siksi, että maakunnallinen yhteys säilyisi, että me voisimme tavata toisiamme maakunnan väkenä. Se ei välttämättä onnistu juhannuskonferenssissa, eikä ehkä muuallakaan, mutta tällaisilla juhlilla me voimme tavata maakunnan väkeä, ystäviä ja tuttavia, kenties vuosien ja vuosikymmenten takaa. Voi olla, että sinä et näe täällä tuttavaasi etkä ystävääsi, mutta täällä on Jeesus. Minä uskallan sanoa sen. Hän on näillä juhlilla, koska me olemme hänen nimessään koolla. Ja Jeesuksen läsnäolo tekee juhlista hengelliset juhlat. Meillä oli eilen hyvät tilaisuudet, ja minä tunsin hänen läsnäolonsa voimaa. Uskon, että tänäänkin me koemme sitä. Rukoilemme. Taivaallinen Isä, kiitämme sinua tästä päivästä, juhlapäivästä, jota saamme viettää näissä merkeissä. Siunaa tämä tilaisuus, siunaa nämä puheenvuorot, siunaa Jumalan sanaa, jota julistetaan, siunaa kuoroa, joka täällä laulaa, siunaa meitä jokaista, siunaa koko tämä meidän päivämme pyhässä nimessäsi. Aamen. Seuraavaksi kuoro laulaa meille kaksi laulua ja näiden laulujen jälkeen puheenvuoro on sitten kaupunginjohtaja Hannu Kuuselalla. Thank you.
Arvoisat Satakunnan helluntai-seurakuntien maakuntajuhlien osallistujat, hyvät naiset ja herrat. Kiitos helluntai-seurakunnalle mahdollisuudesta tulla tuomaan tämä kaupungin tervehdys. Harjavallan kaupungin puolesta ja tietysti omasta puolestani toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi kesäisen vehreään, joskin tänään hieman
harmaan koleaan kaupunkiimme. Toivottavasti jo eilen alkaneet maakuntajuhlat ovat sujuneet teidän kaikkien osalta mainiosti epävakaasta säästä huolimatta. Kaupungin tervehdyksenä muutama sana Harjavallasta. Lainaan erästä kulttuuripersoonaa hänen kuvatessaan Harjavaltaa. Kummallinen dualismi vetää tuliviivansa läpi maatyön päivien ja vuosien. Missä taistelu on ollut ankarin, siinä laulu on kajahtanut kauneimmillaan, niin kuin kuorot tässä osoitti. Minun tulkintani on, että tämä kulttuuripersoona tarkoitti sanoillaan maatyön fyysistä vaativuutta ja yritteliäisyyttä ja toisaalta sitten vahvaa kulttuurielämää voimavarana. Tämä sama kaksijakoisuus näkyy mielestäni edelleen Harjavallassa. Maatyötä tehdään toki edelleen, mutta pääasiallinen työn ja elinvoiman lähde on vuosikymmeniä ollut Harjavallan suurteollisuuspuisto veturiyrityksineen ja niitä tukevine palveluntuottajayrityksineen. Tämän vahvan yrittäjyyden rinnalla Harjavallasta löytyy myös vahva kulttuuri- ja yhdistyselämä. Aika harvasta tämän kokoisesta kaupungista löytyy kansallisen tason museo, oma soittokunta, useita kuoroja ja vielä tangokuningaskin. Arvasitte varmaan, että tämä henkilö, jota siteerasin, on vapaa herra Emil Cederkreutz. Harjavallassa on tunnistettu ja tunnustettu yhdistystoiminnan ja yhteisöjen merkittävä rooli asukkaiden hyvinvoinnin ja laadukkaan elämän edistämisessä. Ymmärrys yhteisöjen merkityksestä näkyy myös siinä, että yhdistysohjelma on yksi kolmesta kaupungin strategiaa toteuttavista ohjelmista. Yhteisöjen arvostamista osoittaa myös se, että entinen kaupungintalo on nimetty yhteisötaloksi ja se on avautumassa hissiremontin jälkeen yhteisöjen käyttöön. Harjavallassa emme toki ummista silmiämme maailman pahuudelta, mutta me kaupunkina haluamme tarjota myös toisenlaista näkökulmaa. Yhdessä vahva Harjavalta on kuluvan vuoden teemamme. Ilmastoahdistuksen, koronavuosien ja päivittäin TV-uutisissa välittyvien sota- ja väkivaltakuvien sijaan me tarvitsemme tässä ajassa myös ilon, onnellisuuden ja toivon näkökulmaa. Somevihapuheen sijasta tarvitsemme arvostavia kohtaamisia, mikä toteutuu esimerkiksi tässä juuri tänään ja nyt. Eräs tulevaisuustutkija on sanonut, että tulevaisuuden menestyvä kunta ja kaupunki erottautuu muista kunnista ja kaupungeista sen kyvyssä mahdollistaa asukkailleen merkityksellisiä yhteisöllisiä kohtaamisia. Tehdään yhdessä tästä tapahtumasta sellainen ja koko tästä maakuntajuhlasta sellainen. Näillä sanoilla haluan Harjavallan kaupungin ja omasta puolestani toivottaa merkityksellistä, tuloksellista ja osallistujien hyvinvointia edistävää maakuntajuhlaa ihan jokaiselle. Kiitos. Kiitoksia kaupunginjohtaja Hannu Kuusela näistä lämpimistä sanoista. Tässä seurakunnassa rukoillaan tämän kaupungin ja kaupungin johdon puolesta, eikä teillä varmaan sitä vastaan mitään ole. Haluamme siunata kaupunkia ja rukoilla sen puolesta ja sen menestyksen puolesta. Olemmehan me osa tätä yhteiskuntaa ja kaupunkia. Kuoro laulaa meille yhden laulun ja kuorolaulun jälkeen sitten on kirkkoherra Tuomo Lindgrenin vuoro.
Rakkaat kristityt sisaret ja veljet, näin varmasti voimme toinen toisillemme myös sanoa. Kiitos kutsusta tänne teidän maakuntajuhlaan. Olen siis Harjavallan evankelis-luterilaisesta seurakunnasta ja vieraana täällä helluntai-seurakunnassa. Meidän asiamme on yhteinen. Me kutsumme ihmisiä Jumalan valtakuntaan. Kutsumme Jeesuksen seuraajiksi. Kutsumme mukaan tekemään yhteistä tietä kohti taivaan kirkkautta. Taivastiellä kutsumme. Meillä tuolla naapurikirkossa on jokaiselle pyhäpäivälle oma aiheensa. Tänään sunnuntaina aiheena onkin sopivasti kutsu Jumalan valtakuntaan. No, tällainen aihe on kai enemmän tai vähemmän kestoaihe kristillisissä seurakunnissa. Me pidämme esillä Jumalan kutsua. Sillä kutsu tarkoittaa myös yhteyttä elämän antajaan. Se tarkoittaa pelastusta, se tarkoittaa iankaikkista elämää. Tällaisten asioiden yhteyteen, tällaisten asioiden äärellä kutsua pidetään esillä. Kutsu Jumalan valtakuntaan, se on samalla kehotus. Kehotus kääntyä pois väärältä tieltä. Palata siihen alkuperäiseen asemaan, mihin ihminen on tarkoitettu. Nimittäin kaikkein ensimmäinen kääntymystä saarnaava olento oli käärme. Mutta hän saarnasi kääntymystä pois Jumalan luota. Hän saarnasi ihmisille, että sinä olet itse oma Jumalasi ja luot oman tarkoituksesi. Aika tuttua puhetta tänä päivänä, sitä on joka paikassa. Sinä luot itse oman tarkoituksesi. Mutta meidän tehtävämme on kertoa, että käärme valehteli. Hän valehteli. Ja tämän ajan käärmeet puolestaan haluavat rauhoittaa omiaan, että heillä on kaikki asiat hyvin. Seurakuntia ei tarvittaisi, jos ihmisillä olisi kaikki asiat hyvin. Jumalan valtakuntaa ei julistettaisi, jos kaikki jo olisivat siellä. Voi olla, että löysä puhe Jumalasta on enemmän luterilaisen kirkon ongelma. Mutta vaikka seurakunnat ovat erilaisia, niin maailma, jossa me elämme, se on yhteinen. Ongelmat ovat myös yhteisiä. Me saarnaamme Jumalan rakkaudesta, mutta se ei ole siellä, minne käärme ihmisiä ohjaa. Luterilaisessa kirkossa tämän päivän evankeliumi on Luukkaan evankeliumista luvusta 9. Ja luen sen kohdan täällä. Jakeet 57, jakeeseen 62. Kun he tekivät taivalta, muuan mies sanoi Jeesukselle, minä seuraan sinua, minne ikinä menetkin. Jeesus sanoi hänelle, ketuilla on luolansa ja taivaan linnuilla pesänsä, mutta ihmisen pojalla ei ole mihin päänsä kallistaisi. Eräälle toiselle Jeesus sanoi, seuraa minua. Tämä vastasi, Herra, anna minun ensin käydä hautaamassa isäni. Mutta Jeesus sanoi hänelle, anna kuolleiden haudata kuolleensa. Lähde sinä julistamaan Jumalan valtakuntaa. Vielä eräs toinen sanoi, Herra, minä seuraan sinua, mutta anna minun ensin käydä hyvästelemässä kotiväkeni. Hänelle Jeesus vastasi, joka tarttuu auraan ja katsoo taakseen, ei ole sopiva Jumalan valtakuntaan. Kun Jeesus vaelsi maan päällä, hän kutsui ihmisiä seuraamaan itseään. Jumalan valtakuntaan ei noin vain kävellä sisään. Sinne saadaan kutsu. Kutsu on tulla tuon valtakunnan
jäseneksi, jossa Jumala on kuningas. Ei siis vain vierailijaksi, vaan Jumalan lapseksi, Jeesuksen opetuslapseksi, hänen seuraajakseen. Sellaiseksi, joka elää kuunnellen hänen ääntään ja etsii ja kutsuu myös muita mukaan. Kutsu on tarkoitettu kaikille. Me olemme tämän kutsun kuulleet ja lähteneet hänen seuraajikseen. Lukemassani evankeliumissa kerrottiin kolmesta innokkaasta tai vähemmän innokkaasta kutsun kuulijasta. He halusivat lähteä mukaan, mutta heillä oli kullakin oma esteensä. Kuulija hämmentyy Jeesuksen sanoista, sillä nuo kyselijät saivat aika kylmää kyytiä. Miesten sanoissa on haluttu nähdä tekosyitä ja verukkeita, mutta he vain kuorruttivat vastauksensa kauniiseen puheeseen, että heille ei ollut vakavaa aikomusta Jeesuksen seuraamiseen. Ja ehkä näin onkin. Mutta se ei kuitenkaan poista Jeesuksen vastausten ehdottomuutta. Ja se Jeesuksen sanoissa nykykuulijaa varmasti pelottaa. Koska tarkoitukseni on puhua lyhyesti, otan vain yhden näkökulman. Jeesus haluaa osoittaa, mistä hänen seuraamisessaan on kysymys. Rima on korkealla, ei matalalla. Kun puhutaan Jumalan rakkaudesta ja armosta, yleensä laitetaan rima kovin alas ja ajatellaan, että se on sitä. Mutta Jeesus, kun puhuu seuraamisesta, hän asettaa riman korkealle. Se on varmaankin yhtä korkealla kuin on lain ensimmäinen ja tärkein käsky, kun sitä Jeesukselta kysyttiin. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tätä Jeesuksen seuraamisen myös pitäisi olla. Koko sydämestä, koko sielusta ja mielestä. Tällaista rakkautta meiltä odotetaan. Nyt voi tietysti kysyä, kuinka hyvin tämän käskyn meistä jokainen täyttää. Ei kukaan ole näin palava ja täydellinen Jeesuksen oppilas. Meidän innostuksemme, motivaatiomme ja mielialamme vaihtelevat. Välillä sydämemme on jakaantunut maallisiin ja taivaallisiin. Niin käy varmasti aina. Jeesus joutui tuskastumaan useinkin omiin opetuslapsiinsa, varmasti myös meihin. Mutta omia oppilaitaan hän ei jättänyt. Hän kärsi heitä. Näin tapahtuu myös meidän kohdallamme. Tämä tarkoittaa sitä, että me tarvitsemme kristittyinä Jeesuksen seuraajina, me tarvitsemme armoa ja anteeksi antamusta koko vaelluksemme ajan. Emme vain silloin, kun liitymme hänen seuraansa. Tämä on myös luterilaisessa kirkossa hyvin leimallinen käsitys, että Pyhän Hengen työ ihmisessä on syventää hänen käsitystään omasta syntisyydestä, langenneesta tilasta ja enentää käsitystä Jumalan armosta Kristuksessa. Molempia tapahtuu yhtä aikaa ja elämän loppuun asti. Jumala rakastaa meitä, vaikka me olemme heikkoja niin uskossa kuin rakkaudessa. Hän antaa meille anteeksi joka päivä. Mutta silti meidän on erotettava käärmeen evankeliumi ja Jeesuksen evankeliumi. Edellisen mukaan riittää, että toteutat vain omia juttujasi ja omia unelmiasi. Jälkimmäisen mukaan annat elämäsi Jumalalle, Jeesukselle. Annat sen itseäsi suurempaan tarkoitukseen. Me kuulumme Kristukselle. Anna sen näkyä elämässäsi, jotta maailman pimentyessä valo näkyisi kauas. Kiitos.
Kiitoksia Tuoma näistä rakentavista sanoista. Me täällä seurakunnassa rukoilemme myöskin luterilaisen seurakunnan puolesta. Meillä on tämä uskovien yhteys. Tuo mikrofoni ei kannata kovin paljon puhallella. Kristusta ei ole jaettu. Meillä on yhteinen Kristus. Ja on mahtavaa kuulla julistusta Jeesuksen seuraamisesta. Se on minunkin sydämen asiani. Me jatkamme kohta yhteisellä laululla, jonka numero on hengellisen laulukirjan 150. Mutta sitä ennen mainitsen sellaisesta asiasta, että juhannuslauantaina 22.6. Noormarkusta 7.30 lähtee linja-auto, jossa on tarpeeksi lähtiöitä juhannuskonferenssiin. Ja siitä on ilmoitus tuolla ilmoitustaululla. Ja yhteyttä voi ottaa tällaiseen osoitteeseen kuin tapi.tuomiat@gmail.com. Eli jos olet kiinnostunut yhteiskuljetuksesta juhannuskonferenssiin Keuruulle, voit hänelle ilmoittautua. 40 € ja 30 lähtijää tarvitaan. Ja seuraavat tilaisuudet tänään ovat sitten kello 16 ja 18.30. Kello 16 lähetysjuhla ja 18.30 päätösjuhla. Hengellisen laulukirjan laulu 150, he saapuvat juhlimaan. Se on sellainen perinteinen juhlalaulu, jota olen käyttänyt. Tämän yhteislaulun aikana keräämme vapaaehtoisen rahalahjan Jumalan valtakunnan työhön. Laulun jälkeen kuoro laulaa 2 laulua ja sen jälkeen Matti Karvinen tulee julistamaan Jumalan sanaa johtajatilaisuuden päätösrukoukseen. Eli 150, rahalahja, kuoro 2 laulua ja sitten Matti. Saapuvat juhlimaan idästä ja lännestä, ei Pohjolan jäät, ei helteiset säät saa kulkua lannista. On määränä taivaan maa, siellä Jeesuksen nähdä saa. Iäisestä iäisen kiitosta lauletaan. Pois mereltä myrskyjen, pois poluilta kyynelten, he taivaltavat ja kiruttavat luo ylkänsä Jeesukseen. Ja rakkaamme on
Parempi laittaa tuo vesilasi tuohon tasaiselle pinnalle, ettei tuu ryntäile kesken kaiken. Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät. Terveisiä Sastamalasta Vammalan helluntaiseurakunnasta. Meillä on siellä tänään omat tilaisuudet iltapäivällä, harmillista kyllä, osuivat päällekkäin. Vähän häiritsee tätä yhteistoimintaa. Ei ole Vesalla ollut helppoa tämä maakuntajuhlien yhteensovittaminen muiden seurakuntien ohjelmien kanssa, mutta kiitos sinulle siitä näystä, jota olet pitänyt voimassa. Ollaan sen verran aikaa istuttu tässä, että noustaan ylös ja siunataan tämä lopputilaisuus. Kiitos taivaallinen Isä rakkaan poikasi läsnäolosta tänäänkin, niin kuin alussa sen jo kuulimme ja tiedämme. Herra, me emme ole koolla ainoastaan kokoontumisen vuoksi tai siksi, että näkisimme ystäviämme täällä, joka sekin on tärkeää. Herra, me olemme koolla sinun tähtesi Jeesus, koska sinä merkitset meille niin paljon. Herra, haluamme osoittaa sinulle, että rakastamme sinua ja haluamme oppia tuntemaan sinua enemmän. Herra, siunaa tämä yhdessäolomme tämän tilaisuuden loppuaika ja koko päivä. Kiitos Isä, että virvoitat sanallasi ja Pyhän Henkesi ihanalla läsnäololla meitä tässä, kun vielä viivymme sinun sanasi ääressä. Jeesuksen rakkaassa nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Melkein kaikki kristillisyyttä jollain tavalla tietävät, tuntevat nimen Paavali. Roomalaiskirjeen ensimmäinen luku, sen ensimmäinen jae ja siitä muutama jae eteenpäin kuuluu: Paavali, Jeesuksen Kristuksen kutsuttu apostoli ja erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia. Ja sitten jakeesta 5. Hänen kauttaan me olemme saaneet armon ja apostolin viran, että syntyisi uskon kuuliaisuus hänen nimeään kohtaan kaikissa pakanakansoissa. Kiinnitän tänään huomiota tuohon sanapariin uskon kuuliaisuus. Nimittäin uskon niin henkilökohtaisesti, ja tämä minun uskoni nousee Jumalan pyhästä sanasta, että usko ja kuuliaisuus ovat erottamattomat. Missä toinen puuttuu, siellä ei toistakaan löydy. Todellinen usko johtaa aina kuuliaisuuteen, ja tarkoitan todellisella uskolla sitä Jumalan lahjoittamaa uskoa meille, joka on pelastanut meidät, siirtänyt meidät pimeydestä valoon, tämän maailman hallitsijan valtakunnasta Jumalan rakkaaseen valtakuntaan, ja että se usko saa tilaa kasvaa meidän elämässämme ja Jumalan sanan ja Pyhän Hengen kautta. Todellinen usko johtaa aina kuuliaisuuteen, ja todellinen kuuliaisuus tulee uskosta. On nimittäin mahdollista myös niin, että ihminen yrittää omassa parhaassa tahdossaan noudattaa Jumalan pyhää sanaa ja sen ohjeita, jos ei hän ole kokenut uudesti syntymistä tämän sanan kautta, niin siitä tulee todella raskas reki. Ja siitä tulee myös uskonnollisuutta, joka ei ole elävää. Sen tähden näitä ei voi erottaa toisistaan, usko ja kuuliaisuus. Ja siksi Paavali kuvaa oman tehtävänsä tavoitetta, että syntyisi uskon kuuliaisuus. Jumala ei koskaan odota meiltä mitään sellaista, mitä hän ei ole meille ensin antanut. Ja siksi me jälleen törmäämme tässäkin siihen ihanaan totuuteen, että kaikki, mitä Jumala odottaa meiltä, on hänen antamaansa. Se on todella armollinen lähtökohta. Meidän kykymme olla Jumalalle kuuliaisia perustuu Jumalan täydelliseen armoon. Ja sen kautta me voimme ammentaa kuuliaisuutta uskosta, jonka hän on meille lahjoittanut rakkaassa pojassaan. Me voimme olla myös kuuliaisia
monille muille tahoille tässä ajassa. Mutta meitä kutsutaan olemaan kuuliaisia Jumalan sanalle ja Kristuksen evankeliumille. Ja tähän johtopäätökseen oli tullut apostoli Paavali myös omassa elämässään. Muistatte varmaan, että ennen Kristuksen kohtaamista, sitä, joka kuvataan apostolien tekojen 9. luvussa, Paavali kuvitteli palvelevansa Jumalaa. Mutta hän ei ymmärtänyt, mikä on Jeesuksen Kristuksen merkitys. Ja hänestä sen seurauksena tuli Jeesuksen vastustaja, kun hän etsi Jeesuksen seuraajia vangitakseen heidät. Kunnes Kristus pysäyttää hänet Damaskon tiellä, niin kuin apostolien tekojen 9. luvussa kerrotaan. Ja tulee nuo kuuluisat sanat. Silloin Paavali vielä Saulus nimeltään. Kristus ilmestyy hänelle ja sanoo, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Tuon tapahtuman johdosta Saulin myöhemmin Paavalin elämässä tuli täyskäännös. Hän itsekin kääntyi Kristuksen seuraajaksi, saman Kristuksen seuraajaksi, joiden seuraajia hän oli aikaisemmin vihannut. Voimme siis olla kuuliaisia monelle eri taholle. Joskus voimme luulla palvelevamme oikeata päämäärää, mutta todellisuudessa niin ei olekaan. Ja jos tällaisessa tilanteessa meidät pysäytetään, niin se on suurta armoa meitä kohtaan. Haluan myös nostaa yhden lyhyen ajatuksen tuosta apostolin tekojen 9. luvun kohdasta, ja se on se, että kaikki asenteet, sanat ja teot, jotka kohdistuvat Kristuksen seurakuntaan, kohdistuvat itse asiassa seurakunnan vapahtajaan, Jeesukseen Kristukseen. Siksi on niin äärettömän tärkeää, kuinka me suhtaudumme seurakuntaan, kuinka me puhumme siitä, kuinka me suhtaudumme sen palvelemiseen, miten me ajattelemme ja toimimme seurakuntaa kohtaan. Ja positiivisesti ajateltuna, kaikki se rakkaus, joka kohdistuu Kristuksen seurakuntaan, kohdistuu seurakunnan vapahtajaan, Jeesukseen Kristukseen. Ja se on todella palkitseva näkökulma. Joskus me erehdymme ajattelemaan, että me palvelemme vain toisiamme, vaikka sekin on totta. Kun me palvelemme toisiamme Kristuksen seurakunnassa, se palvelurakkaus kohdistuu samalla myös seurakunnan vapahtajaan. Ja se palkitsee minua ainakin suuremmoisella tavalla. Miten uskon kuuliaisuus ilmeni sitten Paavalin omassa elämässä sen jälkeen, kun Kristus itse oli hänet pysäyttänyt Damaskon tiellä ja hänestä oli tullut Jeesuksen seuraaja? Ensimmäisen korinttolaiskirjan 3. luvusta, jakeesta 5, jakeeseen 7. Ensimmäinen korinttolaiskirja 3. luku, 5. jae. Mikä sitten Apollos on ja mikä Paavali? He ovat palvelijoita, joiden kautta te tulitte uskoon. Palvelijoita sen kyvyn mukaan, jonka Herra on kummallekin antanut. Minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Niin ei siis istuttaja ole mitään eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka antaa kasvun. Vedän näistä jakeista seuraavan johtopäätöksen. Uskon kuuliaisuus ilmenee asenteena, joka antaa kunnian Jumalalle. Paavali käyttää tässä aika voimakkaita ja jollain tavalla hämmentäviäkin sanoja, kun hän sanoo, että minä istutin, ja tarkoittaa tietysti evankeliumin julistamista ja evankeliumin siemenen istuttamista ihmisten sydämiin. Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Ja tämä jakeen 7 ajatus, niin ei siis istuttaja ole mitään, eikä kastelijakaan. Väheksyykö Paavali tässä aherrusta evankeliumin asialla? Sillä jos tämä irrotetaan tämä jae tästä kokonaisuudesta, niin tästä voi vetää sen johtopäätöksen.
Niin ei siis istutte ole mitään, eikä kasteliakaan. Paavali ei todellakaan vähättele evankeliumin eteen tehtävää vaivannäköä. Ei, missään tapauksessa. Päinvastoin hän rohkaisee Jeesuksen seuraajia kestävyyteen Jumalan tahdon toteuttamisessa. Hänen oma vaivannäkönsä, viittaa nyt Paavalin jälleen, hänen oma vaivannäkönsä Jumalan asialla oli niin sitoutunutta, niin kuin te Raamattua lukeneena ihmisenä tiedätte, että edes kahleet ja kärsimykset eivät estäneet häntä jatkamasta sillä tiellä eteenpäin, jolle hän oli lähtenyt. Ja siinä mitataan sitoutuminen. Edes kahleet ja kärsimykset eivät saaneet häntä perääntymään. Paavali kirjoittaa vankeudesta kolossalaiskirjeen, vankeudesta, jossa hän oli evankeliumin julistamisen tähden ja seurakunnan ja Jumalan palvelemisen tähden. Hän kirjoittaa kolossalaiskirjeen ensimmäisen luvussa jakeessa 24. Nyt iloitsen kärsiessäni teidän hyväksenne, ja mitä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, sen minä täytän lihassani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. On muuten pysäyttävät sanat. Ja mä olen usein pysähtynyt näiden sanojen eteen. Iloitsen kärsiessäni teidän hyväksenne. Kuka inhimillisesti iloitsee kärsiessään? Ei varmaan kukaan. En ainakaan minä. Enkä usko, että Paavalikaan iloitsi kärsimisestä. Mutta hän muotoilee tämän tilanteensa sen tähden tällä tavoin, koska se syy, miksi hän kärsii, oli niin arvokas, niin tärkeä hänelle, että se kärsimys ei saanut häntä pysähtymään. Ja mitä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, sen minä täytän lihassani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. Apostoli Paavali tiedosti syvästi sen lainalaisuuden, että vain Jumalan antama siunaus antaa todellisen menestyksen. Vaikka hän oli täysin sitoutunut ja oli valmis jopa kärsimään seurakunnan puolesta, jos ei Jumala siunaisi sitä työtä, jota hän teki, sillä ei olisi menestystä. Ja sen tähden hän kirjoittaa korintolaisille, minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Ja niin se on, rakkaat ystävät, tänäkin päivänä. Herra antaa kasvun, ja kiitos Jumalalle, että näin tapahtuu. Uskon kuuliaisuus siis ilmeni Paavalin asenteessa ja hänen elämässään asenteena, joka antaa kunnian Jumalalle. Uskon kuuliaisuuden asenne ilmenee myös nöyryytenä Jumalan edessä. Ensimmäisen kuningasten kirjan kolmannessa luvussa kerrotaan tilanne, jossa Jumala ilmestyy nuorelle Salomolle. Ensimmäinen kuningasten kirja, kolmas luku, jae 5, ja siitä muutamia jakeita, jae 7 ja 9. Jumala ilmestyy nuorelle Salomolle unessa ja pyytää häntä anomaan mitä tahansa. En tiedä, leikittekö te lapsena koskaan sellaista kaverin kanssa, että toivon mitä tahansa, niin se voi toteutua. Minä muistan, että leikin joskus kaverin kanssa sellaista. Tai mielikuvituksessani pohdimme yhdessä sellaista, että mitäs jos me voittaisimme nyt lotossa, niin mitä me sitten ostettaisiin. Ja se oli sitä aikaa, kun ajateltiin jotain mopoa tai jotain tällaisia asioita. No joka tapauksessa. Kun Jumala ilmestyy nuorelle Salomolle yöllä unessa hänen tultuaan kuninkaaksi isänsä Daavidin jälkeen ja pyytää anomaan mitä tahansa, se ei ollutkaan leikki, vaan se oli totta. Jumala todella teki niin kuningas Salomon kohdalla. Ja kuinka tämä nuori Salomo
vastaa jakeessa 7. Nyt Herra minun Jumalani, sinä olet tehnyt palvelijasi kuninkaaksi minun isäni Daavidin sijaan. Mutta minä olen kuin pieni poikainen. No hän oli nuori. Mutta nuorella olisi voinut olla myös uhmakas asenne. Ei se sitä tarkoita, että jos on nuori, että on nöyrä asenteeltaan. Mutta Salomo oli. Minä olen kuin pieni poikainen, en osaa lähteä enkä tulla. Anna sen tähden palvelijallesi kuulijainen sydän, tuomitakseni sinun kansaasi ja erottaakseni hyvän pahasta. Sillä kuka voi muuten tätä sinun suurta kansaasi tuomita? Vastuu painoi Salomon harteilla ja se teki hänet nöyräksi Jumalan edessä. Me tiedetään Salomon elämästä ja historiasta, että hänellä ei mennyt loppuun asti ihan putkeen tämä juttu. Mutta Salomon elämästä voidaan silti oppia monia hyviä asioita ja muun muassa tämä. Ja me tiedämme, kuinka tapahtui. Jumala siunasi Salomoa ja hänen viisauttaan tultiin katsomaan kaikkialta maailmasta. Minun väitteeni on tänään se, että tämän suhteellisen totuuden aikakautena me todella myös tarvitsemme tätä asennetta. Vähän niin kuin tässä kirkkoherrakin omassa puheenvuorossa mainitsi, se käärmeen evankeliumi tuntuu olevan usein paljon miellyttävämpi kuin Jumalan evankeliumi. Ja vaikka me, jotka olemme valinneet seurata Jeesusta omassa elämässämme, emme mekään ole tämän kiusauksen ulkopuolella. Ainakaan minä en ole. En tiedä, oletko niin pyhittynyt, että sinua tämä ei koske. Sillä Jumala vastaan kapinoiva ihminen haluaa itse päättää oikean ja väärän. Ja varsinkin silloin se näkyy, jos se koskettaa jotain sellaista asiaa, että minä todella haluaisin, että tämä menee näin. Oho. Vesa varoitti puhaltamasta, mutta et varoittanut tästä. Jos on joku asia, josta minä todella haluan, että se menee näin. Ja sitten minä kuitenkin rukoilen, että Herra, johdata minua tässä, mutta kunhan se menee näin. Eli tämä asenne ei ole kaukana, väitän kenestäkään meistä. Salomo ymmärsi, että jopa maallisen kuninkaan yläpuolella on taivaallinen kuningas, jota hän tarvitsee erottaakseen oikean, hyvän ja pahan, oikean ja väärän. Olkoon sitten kysymys isoista linjoista tai jostain yksittäistä valinnasta, jota me elämässämme teemme. Tietysti Jumalan sana auttaa meitä paljon tässä. Täältä löytyy hyvin paljon ohjeita ja tärkeitä viittoja. Mutta sitten on myös monta tulkinnallista tilannetta, jossa me tarvitsemme Jumalan pyhän hengen ohjausta valitaksemme oikein oman arkemme keskellä. Jos meillä on tämä asenne, mikä Salomolla oli, me voimme hyvinkin menestyä. Anna sen tähden palvelijallesi kuulijainen sydän erottaakseen oikean ja väärän, hyvän pahasta. Me tiedämme muuten sen, että joskus lyhyellä tähtäimellä hyvältä näyttävä asia ei kuitenkaan ole hyvä. Ja Jumala tietää sen, ja siksi on syytä kuunnella hänen ohjeitaan. Kolmas asia ja viimeinen asia, joka nousee tästä uskon kuuliaisuusteemasta tähän minun puheeni paperille. Uskon kuuliaisuus koetellaan ja palkitaan. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 22. luvun jakeessa 17. Jumala sanoo Abramille, minä siunaan sinua ja teen sinun jälkeläistesi luvun paljoksi kuin taivaan tähdet ja hiekka, joka on meren rannalla. Ja sinun jälkeläisesi valtaavat vihollistensa portit, ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki kansakunnat maan päällä sen tähden, että olit minun äänelleni kuulijainen.
sen tähden, että olit minun äänelleni kuuliainen. Tämä oli siis Jumalan puhetta Abrahamille. Sen jälkeen, kun hän oli selvinnyt elämänsä vaikeimmasta, syvimmästä, raastavimmasta koettelemuksesta. Tilanteessa, jossa Jumala käskee Abrahamia uhraamaan rakkaan poikansa. Asia, joka oli vastoin Jumalan omia säätämyksiä. Ihmisuhri. Ja vielä lupauksen poika. Totta on, että tämä Abrahamin elämäntilanne, joka kuvataan Raamatussa, on poikkeuksellinen. Emme varmasti kohtaa samanlaista tilannetta omassa elämässämme, mutta me voimme oppia tästä jotain myös omaan elämäämme. Se osoittaa meille muun muassa sen, että kuuliaisuus Jumalaa kohtaan ei ole helppoa. Se merkitsee usein taistelua ja luopumista jostain meille mieleisestä asiasta. Ei aina, mutta jossain tilanteessa. Sen tähden meidän ei tulisi odottaa, että kuuliaisuus Jumalaa vasta kohtaan olisi aina helppoa tai kävisi kuin luonnostaan. Sillä vaikka me olemme antaneet elämämme Kristukselle, se kapinoiva sydän vielä pumppaa. Valitettavasti. Kenellä enemmän ja kenellä vähemmän. Ja myös on niitä aikoja, jolloin tuntuu, että tässähän hyvin Jumalan sanan äärellä mennään eteenpäin ja sitten voi olla toinen hetki, että tuntuu, että oho, tulipas tästä nyt tiukka tilanne ja koetteleva hetki. Abrahamin elämän suurin koetus koitti, kun hän oli saanut kauan odotetun ja luvatun lapsen. Muistatte, kuinka hän itkee Jumalalle sitä, että jälkeläistä ei näy, vaikka se oli luvattu. No sitten se lopulta tuli. Mikä vaikeampaa se tapahtui, tämä koettelemus sen jälkeen, kun Abraham oli oppinut rakastamaan poikaansa ja nauttimaan hänen läsnäolostaan useiden vuosien ajan, kunnes Jumala testaa palvelijansa Abrahamia. Tottelisiko hän Jumalaa, kun Jumala näytti toimivan itseään vastaan, siis tarkoitan omaa liittoaan vastaan? Tämä tilanne venytti todella Abrahamin ajatuksia ja niitä rajoja ja sitä ymmärrystä, joka hänellä oli muodostunut Jumalasta. Ja mä haluaisin tässä nostaa niin kuin meille sovellukseksi itselleni ja meille kaikille sovellukseksi sen ajatuksen, että tottelemmeko me Jumalaa silloinkin, kun Jumala näyttää toimivan meidän mielestämme väärällä tavalla. Ainakin minun elämässäni on niin, että minun näkökykyni ei näe aina oikein. Enkä minä tulkitse aina oikein. Mitä silloin, kun minusta näyttää, että minua kohdellaan taikka Jumala toimii tavalla, joka ei tulisi olla niin kuin se näyttää? Asetanko minä silloinkin luottamukseni Jumalaan? Jos Abraham suostuisi tähän pyyntöön, se osoittaisi, että hän rakastaa Jumalaa enemmän kuin sitä siunausta, jonka hän oli Jumalalta saanut. Ja jälleen tärkeä opetus itselleni ja uskon, että se on sovellettavissa meille kaikille. Kysymys, rakastammeko me Jumalaa hänen itsensä tähden vai rakastammeko me Jumalaa niiden siunausten tähden, joita hän mahdollisesti meidän elämämme tuo? Jos me rakastamme häntä niiden siunausten tähden, joita hän meille tuo, me emme kestä koetuksen hetkellä. No ajattelepa, jos siirtäisit tämän ajatuksen ihmissuhteeseen. Jos sinulla on läheinen ihmissuhde ja se perustuu siihen, että sinä rakastat tätä läheistä ihmistä vain sen tähden, mitä hyviä asioita hän tuo sinun elämääsi. Kestääkö sellainen ihmissuhde? Todennäköisesti ei. Sillä ennemmin tai myöhemmin
tulee koetus, tulee vaikea päivä, tulee vaikeita aikoja. Ennemmin tai myöhemmin kaikkien ihmisten elämään. Näin vaan se on. Sen tähden on äärimmäisen tärkeää, että me rakastamme Jumalaa hänen itsensä tähden ja että me opimme rakastamaan häntä hänen itsensä tähden. Ei niiden hyötyjen tai siunausten tähden, joita hän meille suo. Ja vaikka me rakastamme Jumalaa hänen itsensä tähden, se ei poista sitä, että hän haluaa siunata meidän elämäämme. Ei nämä ole toisiaan poissulkevia asioita missään tapauksessa. Ei tietenkään, koska hän rakastaa meitä ja hän haluaa meille hyvää. Mutta meidän elämässämme, jokaisen meidän elämässämme, on aikoja, jolloin me emme ymmärrä, mitä meidän elämässämme tapahtuu. Se ei tarkoita sitä, että Jumala olisi hyljännyt meitä. Luen tähän vielä tämän kohdan ensimmäisen Mooseksen kirjan 22. luvusta, jossa tämä tilanne aivan kuin kulminoituu. Jakeesta 6, ensimmäinen Mooses 22. luku. Abraham otti polttouhripuut ja pani ne poikansa Iisakin selkään. Itse hän otti käteensä tulen ja veitsen ja he kulkivat yhdessä. Iisak sanoi isälleen Abramille, isä, tämä vastasi, tässä olen poikani. Iisak sanoi, tässä on tuli ja halot, mutta missä on lammas polttouhriksi? Abram vastasi, Jumala kyllä katsoo itselleen lampaan polttouhriksi poikani. Miettikääpä Abramia isänä. Hänellä ei ole aavistustakaan, missä se uhri on, muuta kuin hänen oma poikansa, josta Jumala oli puhunut. Jumala kyllä katsoo itselleen lampaan. He kulkivat edelleen yhdessä ja he tulivat paikkaan, josta Jumala oli Abrahamille puhunut. Abraham rakensi sinne alttarin, latoi halot sen päälle, sitoi poikansa Iisakin ja pani hänet alttarille halkojen päälle. Sitten Abraham ojensi kätensä ja tarttui veitseen teurastaakseen poikansa. Tässä olen, anteeksi, mutta Herran enkeli huusi hänelle taivaasta. Abram, Abram, hän vastasi, tässä olen. Enkeli sanoi, älä koske poikaan. Äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, koska et kieltänyt minulta ainoaa poikaasi. Ja Abraham pani sen paikan nimeksi Jehova Jireh, en tiedä kuinka se lausutaan, mutta se tarkoittaa Herra näkee, Herra pitää huolta. Kuuliaisuuden kautta Abraham oppi, että Jumala toimii aina oikeaan aikaan. Ei aina meidän aikataulumme mukaan, eikä useinkaan meidän aikataulumme mukaan, mutta Jumala toimii oikeaan aikaan. Ja tämän kuuliaisuustestin seurauksena Jumala sanoo nuo sanat, jotka luin aikaisemmin, minä runsaasti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläistesi luvun paljoksi kuin taivaan tähdet ja hiekka, joka on meren rannalla ja niin edelleen. Ja aivan lopuksi luen sana elämäksi kommentaariraamatun sovelluksen tästä raamatun kohdasta ja siihen päätän. Ajattelemme usein siunausten olevan lahjoja, joista itse nautimme. Mutta kun Jumala jakaa siunauksiaan meille, ne voivat vuotaa meidän ylitsemme myös muille, niin tässä ajassa ja aina ikuisuuteen saakka. Kun Abraham oli Jumalalle kuuliainen, Jumala lupasi, että hänen jälkeläisensä olisivat kykeneviä kukistamaan vihollisensa ja että Abraham saisi lapsia ja lastenlapsia, jotka vuorollaan tulisivat siunaamaan koko maan piiriä. Lukuisten muidenkin ihmisten elämä muuttuisi sen seurauksena, että he tulisivat tuntemaan Abrahamin ja hänen jälkeläistensä uskon. Ja minä ja sinä olemme näitä henkilöitä, jotka ovat saaneet tämän siunauksen. Koska meidän vapahtajamme Jeesus Kristus syntyi tähän sukulinjaan. Hän sovitti itsensä Jumalan ja ihmisten välillä.
ja sovitti meidän syntimme niin, että meillä on mahdollisuus tuntea elävä Jumala. Kiitos taivaallinen Isä, että me saamme sinun poikasi Jeesuksen nimessä jälleen tänään tunnustaa sinun edessäsi, että me olemme todella inhimillisiä ihmisiä. Mutta Herra, kiitos siitä, että se ei ole sinulle yllätys. Sinä tiedät, että me olemme saven seosta, Herra. Sinä tiedät, että me kamppailemme monien sellaisten asioiden kanssa, jotka tekevät meidän elämämme välillä vaikeaksi. Tuntuu, että potkimme varpaamme kiviin ja kompuroimme ja horjumme. Mutta Herra, kaiken sen keskellä meidän sydämemme sanoo, että minä haluan olla kuulijainen sille kutsulle, jonka minä olen saanut Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, auta niin, että uskon kuulijaisuus kasvaa minun elämässäni. Ja puhun ja rukoilen nyt ensisijaisesti oman uskoni tähden, sinun sanasi julistajana. Herra, armahda minua, että uskon kuulijaisuus saa kasvaa minun elämässäni. Herra, armahda niin, että minun elämäni on sellainen, jonka kautta sinä saat kunnian kaikesta Jeesus. Halleluja. Ylistys sinun nimellesi. Herra, kiitos siitä, että vaikka sinä välillä koettelet sitä uskoa, mikä sinä itse olet ensin antanut. Herra, kaiken sen takana on rakkaus, sillä sinä tahdot vielä voimakkaampaa sitoutumista itseesi. Ja Herra, sinä myös palkitset sen. Ja Jeesus, kun sinä palkitset, Herra, meitä, sinä siunaat meitä, sekään ei ole meidän oma ansiotamme, vaan kaikki se on, Herra, sinun hyvyytesi tähden. Se on sinun hyvyytesi tähden. Ja kiitos siitä, että jos tänään joku kuulijoistani kokee, minä olen loukannut Jumalaa ja lähimmäistäni kohtaan. Ja Jumalan sana ja Pyhän Hengen vaikutus saa minun sisimpäni tuntemaan, että minä tarvitsen anteeksi antoa. Niin kiitos Herra, että jokaiselle sinun edessäsi nöyrtyvälle minä julistan sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Hallelujaa. Kiitos Herra, että se ei ole ongelma sinulle, jos ihminen horjahtelee. Sinulle on ongelma se, jos ei hän tunnusta syntejään, että sinä et kykene häntä armahtamaan, koska sinun armosi kuuluu niille, jotka tunnistavat, minä olen syntinen, minä tarvitsen armahtajaa. Ja Herra, sinä et ole kaukana tuollaista hetkestä, vaan sinä olet siinä läsnä. Kunnia nimellesi. Kiitos saan rukoilla jokaisen kuulijani puolesta ja pyytää, tapahtukoon Herra sinun tahtosi heidän elämässään. Herra, mikä ikinä se onkaan, kun sinä suunnittelet meille jokaiselle meidän elämäämme sen polun, jonka kautta sinä haluat meitä kuljettaa. Tapahtukoon sinun tahtosi jokaisen kuulijani elämässä. Herra, olkoon meidän elämämme myös niin, että uskon kuulijaisuus ei kasva ainoastaan meidän omassa elämässämme sinun sanasi ja Pyhän Henkesi vaikutuksesta, vaan että se kasvaa meidän ympärillämme olevien ihmisten elämässä, niin että evankeliumi saavuttaa yhä uusia ihmisiä, yhä uusia sydämiä, eikä ainoastaan saavuta, vaan se otetaan vastaan, ja että syntyy uskon kuulijaisuus sinun nimeäsi kohtaan, Jeesus Kristus. Amen. Kiitämme Jumalaa ja Mattia, jota Herra sai käyttää sanansa välittäjänä tässä tilaisuudessa. Ja kiitokset teille kaikille, jotka palvelitte tässä tilaisuudessa. Seuraa virvoketauko. Seuraava tilaisuus oli kello 16, mutta jospa kuoro laulaa vielä.
Vapaus.